Eli moi vaan kaikille, meikäläinen on Master. Vähän kit PvP:tä pelailin tuossa, Santtuli PvP:ssä. Mut joo, kattokaa video, toivottavasti tykkäätte. Muistakaa myös lämmittää otsalista like-nappia. Vähän aikaa ei ole tullut kit PvP:tä, niin koitetaan saada 45 tykkäystä. Se ei ole liian paha, mutta se on ihan sopiva. Koitetaan saada te ootte ihan mahtavia. Tykätkää, tilatkaa. Jos tilaatte teitäkin, niin mä rakastan teitä ikuisesti. Et se olisi niinku moro. Eli moi vaan kaikille, meikäläinen on Master. Me pelaillaan vähän kit PvP:tä ja Santtuli PvP:ssä. Servun IP lukee tossa deskissä, jos joku haluu tulla pelailemaan. Tää on tämmönen perus soppikit PvP-servu. Toimii ihan hyvin, ei lagaa. Ainakaan kun, jos ei oo paljon pelaajia, mutta... Vähän nyt komboa. Hyvä, saatiin siitä helposti päiviltä. Siitä niin vähän lisää soppaa. Voitais mennä sinne refillauspointille päin. Pistään nyt näin heti aluksi, kun muistan, niin asetuksia vähän pienemmälle. Nyt tuntuu pyörivä smoothisti. Ei saa paljon lagia olla, kun PvP, että vähän voi olla, ei liikaa. En oo paljon täällä servulla pelannut jonkun aikaa nytten, mut... Toivottavasti, tai siis on hyvä servu, mutta toivottavasti minun pelailukokemuksestani tulee hyvä. Pelaan varmaan jonkun aikaa. Sä lähet juokseen karkuun refillaan, niin mä nyt käytän sitä hyväkseni ja koitan saada tapon susta niin kuin näin. Toi on hyvä, niin kuin jos joku lähtee karkuun refillaan, niin toi on... Tuolla oli ainakin sitten STR-pottu. Mä en sitä vastaan vitti mennä nyt. Toi on kyllä aika helppo. Sillä oli tuolla Atteet sillä kauhea uho, kuinka se voittaa mut 1v1. Siinä mä menin sen kanssa 1v1, niin kuinka se kävikään. Se kuoli niinku... Ihan easy. Niinku varmaan käy nyttenkin. Ellei sillä oo sitä autosouppia päällä. Ei sillä oo, kyllä sillä näkyy souppi kädessä. Nyt se lähtee karkuun, lol. Easy. Refillaus ja sitten fight ja tykki 96. Oho, miksi mä en... Osu. Me taidettiin hävitä tää nytten. Nyt pitää vähän lähteä. No toi loggas ulos. Mä ajattelin, että nyt olisi hyvä tilaisuus saada kokonaisen refillaus nyt nopea. Näin. Nyt on taas siinä ihan täynnä soppaa. Tuodaan mennä tänne mukaan. Siitä niin aletaan sua hittaamaan nytten. Tää on hyvä taktiikka soap PvP. Se ei kannata aina blokittaa, mut silloin, jos tulee tämmönen suoraan naamaneesta, niin tämmöisissä tilanteissa kannattaa. Mut jos pääset streifaamaan sivulle, niin sitten kannattaa vaan hyppiä, tai siis niinku lyödä ilman blokhitti. Nyt pitää reefillä. Ei käännytä. Nyt onkin... Oho, sieltä tulee, sieltä tulee. En tykkää tämmöisistä kauhean jättimäisistä fighteista. Aletaan nyt tätä leksimaa, niin sille jo... Noi kulta-armot, niin... Nyt tulee. Nyt tulee. Nyt tulee turpaa, nyt tuli turpaa. Pitäis käydä tuolla refillauspointilla taas. Sieltä tulee selkään. Refillataan vielä tää yksi kulho tästä näin. Niin me saadaan fightattua. Joksa, joo, supertatsi alkaa. Mä nyt en haluais, kun mä haluaisin päästä kokonaisen refillaamaan. Tai sitten alkaa te keskenään ne vähän aikaa. Oho. Joo, oho, väärä. Pari kertaa tälleen näin. Tää on ihan hyödyllistä niin aina välillä ottaa se pois edestä, niin sitten ei tarvitse niin valikoida, vaan se tulee kokonaan täyteen taas. Nyt on tatsilla vähän soppia invis. Äläs nyt juokse noin kovaa karku. Nyt, hyvä. Ei varmaan saanut täytettyä koko invia, mutta tuolta tuli taas joku muu ylimääräinen. Niin ei voi ottaa kovin reilu 1v1. Kuolen nyt. Siivillä sentään. Ei sillä voi olla paljon elämää. Joo, hyvä. Näin se menee. Näin se hoidetaan. Se toi meni tonne ylös, voitais lähteä hakemaan sitä. Ei tosta pääse. Mitä tonne edes... joo, täältä kautta. Lokasko se ulo? Se taisi mennä spawnille. Ei voi mitään. Voitais tätä kuulua. No noi ninjat on rasittavia, koska ne aina lähtee karkuun. Sit niitä ei saa kiinni. No niin, nyt tääkin tulee täältä näin. Sit kun sillä on vähänkin lovi, niin sit se lähtee karkumaan. Ei kun ei lähtee. Ei osannut syödä soppaa, GG. Sieltä tuli hacker. Ounataanpas vähän se Niklasta. Ja tosiaan hacker on tainnut 01 ja 99 on kummatkin mun IRL. Oho! Mitäs? Kombo vähän. Tosta noin. Nää tiputetaan. Ei ollut ihan invi täynnä. Nyt oli vähän feijä reefillä. Oho! Sieltä se vaan tulee vyöryy päälle. Kävikohan se reefillaan? En mä usko, että se reefillas tossa välissä, niin mun saattaa olla chanssi tappaa se nyt. Kannatti reefilla. Nyt pitäisi päästä tonne kokonaisen reefillauspaikalle. Vedetään invi, tai siis hotbarin nyt täytään, nyt lähdetään täyttämään inviä. Siellä on jonkun verran porukkaa, mutta ei siellä liikaa. Tavoitteena olisi päästä tonne top 5 joskus.
Olisi ihan mukava. Ei tuu ketään mun perässä. Voidaan saada ehditty hyvin refillaamaan. Niinku näin. Se oli vähän turhan lähellä. Ei, ei! Toi on vähän huono tossa, että siihen juokse. Siihen aina painaa vahingossa. Tuleeko se mun selästä? Tulee se maailman nopein refillaus ja sit käännetä topiasteen. Joo. Kuole sitten. Noniin, mees mulle. Sen kaverikin tulee sieltä. Siinä on Attetsi nyt. Vähän pahasti. Tuosta juostaan. Hyvin päästi, hyvin päästi. Nyt on tilaisuus refill. Ja se tehdään ja sit käännetään. Onneksi meillä on, nyt näytetään taas tälle ja sitten sanotaan is, kun me unataan se. Noni, kuoles jo. Olo silloin elämää vielä. En tii. Nyt loppu sopat. Kuolen nyt. Yes, yes. Is. Mulla on kapsi päällä, mä huomasin vasta nyt. Soppa loppu. Se on hieman ikävä. Pitää päästä sinne refillauspointille. Et nyt tule, koska mulla ei ole refill. No ihan sama. Aletaan sinne päätelämään. Vaikka silloin, nyt me kuollaan, koska soppa loppu. Eikä päästä refillaamaan. Mut mähän en nyt karkuun kyllä lähde. Okei, kyllä mä lähden, koska Attets tulee sieltä ja mä en vaan ihan periaatteesta halua sillä hävitä. Vaikka mä oon tappanut se jo 2 kertaa, niin... Tarkettaako se minun uusi? Ei tuu, hyvä. Mähän pääsen reifillaamaankin. Mitä me kuolla? Ei juokse sä musta ohitte, kiitos. tänne näin. Ainakin hotbari nyt täyteen. Paljon saadaan invistä. Saadaan me ihan tarpeeksi. Vähän feilaa. Noniin, nyt onkin invi täynnä taas. Enkä sitten nyt kuksi muualla. Askel taaksepäin. Hacker. Hacker. Mä ajattelin, että se lähtis karkuun. Mä en ajatellut, että se kääntyis. Refillaamaan. Vaikka olikin aika paljon soppaa vielä. Ei tykki takanas. Palataan pingistä jollain. Supertouch. Joo, se on kuollut nyt. Mä oon niin lähellä sitä. Kuolla. Jes, jes, sainkohan mä sen tapon. Nyt mä en tiedä, että saanko mä sen tapon siitä. Noin musat kuuluu aivan liian kovalla tässä pelissä. Heti kun mä pääsen vähän rauhallisempaan mestaan, niin mä pistän ne musat pois. Tai hiljaisemmalla ainakin. Jes, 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 jes. Ehdittiin refilla. Etiköhän hacker. Mä en luule, että se kävi refillaamassa, niin... Jos taas saadaan semmonen hyvä battle. Päätä, että me nyt saatetaan kyllä kuollakin. Tosta vielä toi yksi soppa tosta hotbarista. Nyt ei, jos me kuollaan, niin me kuollaan. Sille ei mahda enää siinä mitään. Kuolla hacker. Uhuhu! Miten toi oli edes mahdollista? Nytten musiikit pois. Miten toi oli edes mahdollista? Me en edes tiedä, me en edes tiedä. Hotbar täyteen, heltit täyteen. Noin. Sillä lähdetään refillaan taas. Mehän pysytään ihan hyvin hengissä. Te voitte mennä vähäksi aikaa muualle. Mä oon menossa refillaamaan. Täällä on näköjään battlet kaksinanne, niin... Siinä olisi Attets, mutta mulla ei ole tarpeeksi soppaa, että mä alkaisin haastamaan sitä. Tuleeko se Attets tottakaa, tai ei tule. Mä haluan vaan päästä refillaamaan. Nenääkin kutittaa. Au! Au! Haha! Pääsin refillaamaan siihen. Että tänne voi kummatkin targettaa mua oikeasti. Tämmönen mua ärsyttää, ihmiset targettaa mua. Tai no joo, ennen näköjään. Mut joskus tekee silleen niinku, että ne näkee mut. Että kaikki vaan käy samaan aikaan mun päälle ihan vaan sen takia, koska minä oon minä. Niin mä vaan pyydän, että please, teidän ei tarvitse auttaa mua. Mut älkää please tehkö silleen niin, että jos siinä on joku tyyppi, ketä te ootte hakannut 1,5 tuntia silloin ihan lovit ja se juoksee karku, niin poiketko vaan tappamaan mua siitä välistä. Se ärsyttää mua ihan suunnattomasti. Nyt pitäis päästä refillaamaan. Niin kuin näin. Nyt me saadaan tapeltua sua vasta. Ei näköjään saadakaan. Onko sillä jotain knockbackia sen miekasta jotain sinne suuntaan? Näyttää vähän siltä. Nokkaa mennä aika kauas. Noni. Nyt. Menkäs sitten. Noniin. Joo, hyvä. Kiitos, Tats. Kiitos. Kiitos. Mä jo ajattelin, että sen 2V ykättää mua nyt, mutta ei. Nyt saadaan rauhassa täytettyä. Invikin sopalla. Aatte, että sillä on taas kerran STR-pottu. Se jostain pöllii tota rahaa koko ajan. Mitä? No, kohta takas.
Eli täällä taas päästiin jälleen pelaamaan. Jostain syystä kaikki kikattiin äsken. En tiedä mistä syystä, mutta nyt sitten pelaalla. Hyvä, se oli GG. Aika helppo. Ei mitään chanssiä edes. Meillä on invitäynyt soppaa, se on hyvä. Mennään näiden fightiin. Topias äsken targettasi. No joo. Alex mielle. Jarg. Ei, toi on ei kärsittävi fiilis ikinä. Kun sä aukaset vahingossa invin, kun sä battlet. Siitä niin, soppaa. Siellä on hakkeri ja se hakkaa tatsia. Mä otan sillä aikaa, kun ne hakkaa, niin sopat täyteen ja mä meen battlään niitä vasta. 1v1. Jompikumpi nytten, please. Kuole hyvä, niin mä saan helposti sut, koska mulla on mennyt niin paljon vähemmän soppaa, mitä sulla. Ei. Kumpa se ei ehti sen refilla. Mä tiedän kuinka nopeeta on refillaaminen, kun sen osaa, että se saattoi hyvin ehti refillaan kaikki. Se meni lähellä, mulla taisi olla puolheltti. Saatetaan kuolla nyt, että se sai refillattu, niin... Kuole. Mä en tiedä yhtään... Joo, terve, terve, meitsi kuoli. Pitihän näinkin käydä. Me oikeastaan voitais lopetella tähän. Kiitos kaikille, ketkä viihtyivät seurassa tähän saakka. IP lukee tuossa deskissä niille, ketkä haluavat tulla pelailemaan. Meikäläinen oli Master. Me nähdään joskus, että siihen saakka se olisi moi moi moi.